Talvikauden päättävä cross-kart-osakilpailu ajetaan täällä Mäntyharjulla. Luokittain pisteet ovat olleet tiukassa, hajonta on ollut mukavasti ja kaikki on vielä auki. Mäntyharjun tekninen rata, joka tuolla takanakin aukeaa, niin antaa omat haasteensa jokaisen luokan kuljettajalle. Miten tänään käy? Mennään vähän katsomaan. Talvikauden viimeinen cross-karttien mittely ajettiin aurinkoisessa pakkassäässä. Lähtöjärjestys hoidetaan aina arpomalla, ja se, joka on onnettaren suosikki, menestyy tässä leikissä. Pistetilanteet luokittain olivat seuraavanlaisia ennen kauden viimeistä mittelyä. Miniluokassa Lauri Halonen on kärjessä. Luokassa 85 kuutiota kärkimies on Ilari Sajaskilahti pisteen 45. 125 kuutioisten luokassa piste ykkönen on Konsta Saarinen, joka on ollut hirmuisessa iskussa koko talvikauden. Saarisella pisteitä 50, eli voitot molemmista aiemmista kisoista. Isompien puolella aloitetaan luokasta Finnish Cross Kart, eli tutummin FCC. Piste ykkösenä Mäntyharjun kisaan lähtee Aleksandr Sengelija pisteen 50, eli maksimimäärä alkukaudelta. Aleksandr Sengelija, you're leading the Nets class together with Toni Reunanen. Now is the final race at the winter season. How you keep your lead? I don't know what to say. It's not the last race. We have rallycross in summer, so... Yeah, last race, but last race at the snow. Yeah, that's true. So ice is not very hard today, so I think we will get some grip and I will show good results today. You're leading also the Finnish cross-kart championship. How about that? Yeah, that's right, but it's, you know, much easier to drive in a normal class than in a Nets. So it's more like a training before the Nets class. So the track is quite technical today. What's your opinion about that? I like this track. And I think it's not so technical. It's just, I don't know how to say, a lot of corners, it's not so fast, but... So, everything is ready for today's race? Yes. Tämän luokan toisena päätöskisaa lähtee Jami Kalliomäki. Hän on 10 pistettä Sengelijaa perässä. Jami Kalliomäki kotimaisen FCC-luokan pisteissä kakkosena ja talvikauden päättävä Mäntyharjun kisa on edessä. Millä sä lähdet kirkastamaan itse sinne ykköspaikalle? No, ajan vaan niin kovaa kuin pystyy ilman ihan jäätäviä riskejä, että pääsee läpi, mutta niin kovaa kuin mahdollisesti pääsee. Niin, tuossa on puhuttu, että rata on hyvin tekninen, ainakin tuo alkuosa ja lopulla on vähän nopeampaa, niin tykkäätkö sä radasta? No, se on siinä harvan mutkan näkee mitä, että se on, siinä voi äkkiä käydä köpelösti. Niin. Niin, on ennakoitu, että tulee paljon ulosajoja. Ootko sä samaa mieltä? Joo, voi tulla. Extreme Nets-luokassa on todella tiukka kisa ennen päätöskilpailua. Tasapisteen luokan kärjessä ovat tänä vuonna hienon kyydin löytänyt Aleksandr Sengelija ja aiempien vuosien kestomestari Toni Reunanen. Millä eväillä Reunanen aikoo yksin vallata ykköspaikan? Radasta hän ei ollut sen teknisyydestä johtuen kovin innoissaan. Toni Reunanen Nets-sarjassa tasapisteissä Aleksandr Sengelijan kanssa. Sieltä kauden avauksesta on noustu aika hyvin ja nyt tosiaan tasapisteet, niin milläs miettein tänne Mäntyharjulle lähdet? Eihän siinä ole kuin voittaa, ei ole muut vaihtoehtoja. Tai Aleksi on pakko voittaa ja olla kolmen joukossa. Niin, Sengelijakaan ei varmaan hiljaa mene, jos aikaisemmat suoritteet jatkuu samanlaisena kuin täällä, niin milläs miettii, että on aika tekninen tuo rata? Joo, mä en tykkää itse tästä yhtään, kun täällä on niin hitaat noi mutkat, mutta Aleksi tulee menee kovaa, ei siinä ole niinku epäselvää. Ja sitten vielä ne, kun ajaa kahta luokkaa noi muut, niin ne vetää ensin reenikierroksen alle ja sitten joutuu. Mutta se on ihan oma valinta.
Niin, tuo radan alku on aika teknistä koko matka oikeastaan, ja sitten tuo loppuosa on vähän vauhdikkaampaa, niin loppuosa sopii sulle ilmeisesti paremmin. Joo, mitä kovempaa se ajaa, niin aina paremmin. No keli on aika lailla samanlainen kuin muissakin kisoissa, eli se ei juurikaan tuo mitään lisämaustetta. Ei, tämähän on itse asiassa tosi hyvä siihen nähdä, mitä tämä voisi olla pahimmillaan, niin ei tässä ole mitään hätää. Pikkuluokat tuovat mukavan lisämausteen jokaiseen kilpailuviikon loppuun. Nuoret tähdenalut ajavat todella taitavasti sekä totta kai tosissaan kilpaa. Ja tällä tavalla nuoret kouliintuvat koviksi kilpailijoiksi heti motorsport-uransa alkutaipaleella. Sarjassa mukana olevien junioriluokkien tarkoitus on koulia näistä nuorista gladiaattoreista tulevien vuosien mestareita. Tutustutaan hieman lisää yhteen pikkuluokan autoista. Petri Sääskilahti, meillä on tuossa takana 85-kuutioinen crosskart-auto. Se on vähän pienemmille herrasmiehille. Kerro vähän tuosta autosta, millainen se on. Tämä on putkurunkoinen auto, niin kuin nuo isotkin crosskartit. Ja tälle on määrätty säännöt, miten se pitää rakentaa, ainevahvuudet ja se rungon rakenne. Ja sama runko on käytössä niin kuin kaikissa luokissa näissä mini 85, 125 ja 2,5. Eli tällä samalla autolla voi sitten jatkaa seuraavaan luokkaan. Eli moottoria vaihtamalla pääsee luokkaa ylemmäs? Kyllä, nimenomaan. Ja 85 on tämmöinen aloitusluokka, 9-vuotiaasta asti voi ajaa ja tässä on niin kuin vakiomoottori. Eli 85-kuutioinen crossipyörän kone? Kyllä, 6-vaihteinen crossipyörän kone ja moottorin merkillä ei ole mitään väliä. Ja nyt kun sanoit, että merkillä ei ole mitään väliä, onko täällä montaa eri merkkiä vai käyttääkö kaikki pääsääntöisesti jotain samaa moottoria? Aika monta eri merkkiä on. Että meillä on tässä Suzuki, sitten on KTM, on TM, Yamaha-moottoreita käytetään, että ei ole. Eikä niissä ole hirveästi eroja. Ja näissä on ilmeisesti vaan niin, että näissä pikkuautoissa ei ole takajarru, onko se niin? Joo, täällä on vaan taka-akselle jarrut, että se vaatii sitten malttia, kun tullaan sinne mutkaan, että saadaan se vauhti pois hyvissä ajoin. Etupyörissä ei ole jarruja. Minkä verran tämmöinen auto painaa siis kaiken kaikkiaan moottoreineen päivineen? No tämän pitää painaa kuljettajan kanssa 230 kiloa. Ja teho tuossa moottorissa on minkä verran suunnilleen? Noin 24 heppaa. No ne on aika pieniä herrasmiehiä, ketkä noilla ajaa, eli kaverit ei paljon paina, niin joudutaanko käyttämään jotain lisäpainoja tai sellaisia? Joo, meillä on tuolla pohjaan laitettu noin 8 kiloa painoja, että sitä mukaan kun kuski kasvaa, niin voidaan ottaa niitä vähemmäksi. Ja onko teidän omalla kohdalla sitten tarkoitus tästä siirtyä moottori vaihtamalla isompaan luokkaan vai mitä? Joo, Ilari on nyt 10, että se ajaa vielä pari kautta tällä 85:llä ja sitten vaihdetaan piikkinen kone sinne tilalle. Kun päivä pärähti käyntiin, oli heti selvää, että tänään ei kukaan pääse helpolla. Sen verran oli haastava reitti, jossa kovalla yrityksellä tulee helposti pieniä virheitä. Miniluokassa Lauri Halonen osoitti kuitenkin kahdella ensimmäisellä kierroksella taitonsa ja ajoi virheettömästi molemmat kierrokset. Harmillisesti autoon iskenyt tekninen vika johti kuitenkin siihen, että kaksi viimeistä vetoa jäivät Laurilta ajamatta. 85-kuutioisten luokassa Ilari Sääskilahti oli hyvässä iskussa, molemmille kierroksille nopein aika ja kärkipaikka ennen kahta viimeistä kierrosta. Ilari Sääskilahti, kaksi kierrosta on täällä Mäntyharjulla menty ja 85-kuutioisten luokkajohto. Tuommoisella 17 sekunnilla sä oot ollut aika murskaava ylivoimainen. Mistäs tämmönen johtuu? Varmaan siitä aamupuurosta. Ai mitäs aamupuuroa sulla on nyt sit ollut? Varmaankin kaurapuuro. Eli se on niin kuin näköjään paras lääke? On. No nyt pari kierrosta mennään vielä, niin ei näytä huonolta. Sä ehdit melkein vaikka spinnaamaankin jollain kierroksella, niin vielä oot kärjessä. Niin. Onks rata mimmonen? No välillä vaikea, välillä helppo. Siinä on niitä nyppylöitä ja siinä on sitten sen jälkeen mutka, niin se on vähän vaikea. Niin, nyppylän jälkeen kun on mutka, niin se on aina vähän haastava homma. Niin. Okei, no katsotaan kahden kiekan jälkeen, että miltä näyttää. Joo. Luokan kakkospaikalla kahdelle viimeiselle kierrokselle lähti Miko Vähälummukka ja kolmospaikalla oli Jimi Ojala.
Astetta isommassa luokassa 125 kuutiota kahden kierroksen jälkeen kärkinimi oli Konsta Saarinen. Tosin ehkä normaalia kovemman vastuksen hänelle antoi Aatu Matikainen, joka oli luokassa toisena vain noin 3,5 sekunnin päässä Konstasta. Kolmantena oli Atte Kari. Konsta Saarinen, 102-vitosten nopein kahden kierroksen jälkeen 3,5 sekunnin johto. Ootko tyytyväinen? Oon mä tyytyväinen. Vähän meni tuossa ainakin ekalla kierroksella pitkin penkkoja tuolla, kun katseltiin. Mites meni toi toinen kierros? Joo, se ekalla oli niin huono pito, että tokalla tuli taas pidot. Niin. Tokalla tuli huomattavasti parempi aika. Joo, oli pito. No entäs nyt kaksi seuraavaa? Samoilla. FCC-luokassa aloitettiin tutussa komennossa. Alexander Sengelia ajoi sen verran railakkaasti, että muilla ei ollut juurikaan mahdollisuuksia häntä haastaa. FCC-luokan toisena kahden kierroksen jälkeen oli Jami Kalliomäki, joka kyllä yritti, mutta ei löytänyt lääkkeitä Sengelian vauhtiin. Kolmantena tässä luokassa oli todella kovalla yrityksellä vauhtiveikko Virosta Sven Kopla. Extreme Nets-luokan kisa oli siis supertiukka. Tasapistein talvisarjan voitosta ajoivat herrat Sengelia sekä Reunanen. Kun kaksi ensimmäistä vetoa oli ajettu, oli Alexander Sengelia räiminyt menemään sellaista kyytiä, että Toni Reunanen oli jäänyt vajaan 2 sekuntia. Reunanen, samoin moni muu, oli hieman ihmeissään Sengelian vauhdista, mutta mies itse oli tyyni, kuten aina. Alexander Sengelia, you leading the boat classes here in Mäntyharju race. 2 laps and in FCC class your lead is 6.8 seconds. How's that possible? I just was driving on my maximum and as I said before, FCC class is just like a training before Nets class. So it's just happened. Yeah, it's more tighter on Nets class. Your lead in Nets class is 1.9 seconds before Toni Reunanen. Are you going to extend your lead or? I hope so, but in truth I think this 2 seconds is not enough. Because one small mistake and plus 2-3 seconds is gives you some opportunity to push gas. You're really flying on the track. What's the secret of that? There is no secret. You just push the pedal? Yes. Toni Reunanen oli siis kahden kierroksen jälkeen luokassa toisena. Petro Koski esitti jälleen myös hyviä otteita ja herra hymyili kahden kierroksen jälkeen luokassa kolmantena. Kahden viimeisen kierroksen osalta oli odotettavissa vaikka mitä, eikä nämä odotukset pettäneet. Iltapäivä näyttäytyi sään puolesta upeana. Aurinko paistoi taivaalta, tuoden saman paisteen myös yleisön ja kilpailijoiden kasvoille. Kurkataan tässä välissä, miltä haastava, mutta hyväkuntoinen reitti näyttää Mika Alavillinen autosta käsi.
Kaksi talvikauden viimeistä kierrosta edessä, jonka jälkeen talvikauden tähdet ovat selvillä. Miniluokassa Lauri Halonen nautiskeli kaksi viimeistä kierrosta penkalta, varmistaan kuitenkin luokan ykköspaikan talvikaudelta. Miniluokan voittaja Mäntyharjulla Lauri Halonen. Sulla jäi vähän harmittavasti pari kierrosta ajamatta. Miksi? No, kun auto meni rikki. Niin, siihen tuli tekninen vika. Taisi mennä tulppa rikki, eikä ollut uutta tulppaa mukana. Niin. Mut voitto kuitenkin, niin hieno päivä. Niin. Onneksi olkoon. Kiitos. 85-kuutioisissa päivän nimi oli Ilari Sääskilahti. Kolmanneksi luokassa ajoi Jimi Ojala ja toiseksi avauskilpailun voittaja Miko Vähälummukka. Mutta voittajasta ei ollut epäselvyyttä. Ilari Sääskilahti ajoi kaikki neljä kierrosta nopeinta vauhtia ja maalissa nuori mies oli tyytyväinen. 85-kuutioisten voittaja Ilari Sääskilahti, onneksi olkoon, oliks hieno päivä? Oli. No kerro nyt vähän tarkemmin, et kui hieno? No oli aika hieno, kun pääsi ainakin ajaa kovaa ja pitkää rataakin. Niin ja neljä pitkää kierrosta, niin kaikki meni hienosti. Kyllä. Oliks mitään murheita missään vaiheessa päivää? No ei. Ja se aamupuuro, kun oli kaurapuuro, niin se oli avain voittoon. Oli. kuutioisten luokassa on yksi nimi ollut ylitse muiden koko talvikauden, Konsta Saarinen. Näin oli myös tässä kisassa, mutta hienosti ajoivat myös kolmanneksi tullut Atte Kari ja tässä kisassa Saarista tiukasti ahdistellut Aatu Matikainen. Ihan ei vielä Matikaisen ahdistelu tuottanut tulosta, vaan Saarinen piti päänsä kylmänä joka kierroksella ja ajoi pohja-ajat. Kesäkausi tuo oman mausteensa tähänkin luokkaan, mutta talvikauden tähti on Konsta Saarinen. Ensimmäistä kokonaista kauttaan ajavasta Saarisesta voidaan jatkossa odottaa vielä vaikka mitä. Nuoren miehen vauhti ja kylmäpäisyys antavat eväät menestykselle myös jatkossa. 125-vuotiaan voittaja Mäntyharjulla Konsta Saarinen. Sä alat olemaan murskaava ylivoimainen. No, en mä nyt tiedä. Mutta hienosti meni tänäänkin kaikki neljä kierrosta. Ekalla kierroksella oli vähän penkkaa osumista ja muuta. Joo, silloin oli tosi liukas. Entäs noin kolme muuta, menikö ne ihan ok? Joo, ihan hyvin meni. FCC-luokka ja kaksi viimeistä vetoa edessä. Kakkos- ja kolmospaikasta käytiin vielä hieno kisa, kun kakkospaikalla ollut Kalliomäki oli vain reilun 3 sekuntia Petro Koskia edellä ennen viimeistä kierrosta. Petro Koski nosti riskirajaa ja vauhtia pari piirua, ajaen viimeiselle kierrokselle 3 sekuntia nopeamman ajan kuin Kalliomäki. Mutta se ei ihan riittänyt. Kalliomäki oli 3/10 turvin toinen ja Petro Koski kolmas. Kärkipaikan vei nimiinsä tutusti Alexander Sengelia, jokaisella kierroksella pohja-aika tähän luokkaan. Ja vieläpä reilu sellainen. Totaalin voitto kirjataan Sengelijalle tässä luokassa lähes 13 sekunnin turvin. Hienoa ja ennen kaikkea nopeaa ajamista koko talvikauden. Alexander Sengelia, you were the fastest man on the track today, but you didn't win both classes, you win just Finnish Cross Car Championship. What happened? I just failed in next class. I spinned on the road up to the hill, but nothing to it, just this is race and everything can happen. Was it that you tried a little bit too much or? No, I think we just changed tires and these tires was not so good as the first one, so. But you are still a winner, Finnish championship, so quite okay. Yes. Extreme Nets-luokassa oltiin myös jännän äärellä. Kestomestari Reunanen havitteli itselleen kirkkainta mitalia, mutta suosiolla ei halunnut Alexander Sengelia sitä luovuttaa. Kolmas kierros ja yritys tapissa joka ukolla. Seuraava tilanne ratkaisee koko kisan voiton. Alexander Sengelia starttaa 3:lle kierrokselle. Ensimmäiset mutkat menevät nätisti, mutta sitten tulee pieni virhe ja spinnaus. Tämä moka ratkaisee voiton Toni Reunaselle,
tarkoittaa samalla sitä, että viimeinen kierros on enää kosmetiikkaa kärkitaiston osalta. Kärkitaiston takana huiman nousun tekee toinen nopea virolainen, Raul Orav. Orav tulee kaksi viimeistä kierrosta aivan hurmiossa ja nostaa itsensä kolmanneksi. Luokkavoittoon ja talvikauden mestariksi kruunataan kuitenkin Toni Reunanen, mutta helpolla tämä ei tällä kaudella tullut. Fianets-luokan voittaja Toni Reunanen, se tuli se voitto sitten kuitenkin. Joo, tuli. Oli tänään joutu oikeasti vähän ajaa kilpaakin ja tuntui jo siltä, että jos siitä joutuu oikeasti ottaa aikaa vaikka sekunnin pois, niin se heilahtaa, että ei se välttämättä pysy, että se riski oli niin suuri jo Aleksilla. Sitten se kävi se virhe, se yritti sen yhden pykälän vielä lisää. Ja... Niin, sä et ollut kuitenkaan ihan nopein mies tänään radalla, jos ihan absoluuttisesti kierrosaikoja katsotaan. Schengeli ajo tosi kovaa, mutta teki yhden pienen virheen ja se oli siinä. Joo, siis se ajo, se oli koko ajan, koko päivän sen puoli sekuntia vähintään nopeampi. Mutta toisen katson pitää saada se 4 aikaa. Voin mäkin ottaa riskillä yhtä aikaa tuolta, niin saahan mä siitä aikaa pois, jos se sattuu kestää tiellä. No mut hieno voitto kuitenkin ja pisteissä taas nyt sitten vähän Alexander Schengelia eroa, niin oot tyytyväinen. Joo, kun tämähän loppui nyt kuitenkin tähän, niin kesällä alkaa nollista, niin ei tarvi murehtia näitä. Tämä talvi muutenkaan on mun juttu. Niin. Kesä on enemmän sun juttu. On oikein paljon, kun sit saa ajaa oikein pidolla ja kovaa, ettei tarvi koko ajan lipsuttaa. Tässä vielä talvikauden pisteet eri luokkien osalta. Kesäkausi aloitetaan kaikkien junioreiden osalta huhtikuun 22. ja 3. päivä Kouvolassa, jossa heille on luvassa crosskart-leiri. Leiri sisältää teknistä koulutusta, ajo-oppia sekä mentaalivalmennusta. Koulutustukea leirille tulee myös AKK:n puolelta. Liitossa koetaan juniorityö tärkeäksi ja siinä halutaan olla mukana myös tulevaisuudessa. Näin on talvikausi crosskarttien osalta saatu päätökseen ja täällä Mäntyharjulla alkaa rata hiljenemään vielä. Siellä joku innokas vähän testailee. Sarjapromoottori Frasse Alm, miten summaisit 3 talvikauden kisaa? Yksinkertaisesti ehkä näin, että jännitti aivan mielettömästi ennen kauden alkuun. Mutta nyt kun on 3. kisa ajettu, tämä Mäntyharjun kilpailu oli ehdottomasti kelinkin suhteen kaikkein paras meille. Ja ei voi muuta sanoa kuin, että mä oon todella ylpeä kaikista kuljettajista ja samoin tietysti, jotka on ollut mukana tekemässä tätä kilpailua, niin hieno fiilis. Niin, se on totta. Täällä Mäntyharjulla järjestelyt ja kaikki, toki kelikin suosi ehkä parhaiten, mitä näissä 3 kisassa muuten. No milläs miettii, nyt lähdetään kohti kesäkautta ja sitten kilpailumuoto vähän muuttuu, mennään rallycross-kilpailuihin, niin milläs mielellä odotat kesää? No siellä ehkä, kun mennään niin sanottuun netsiluokkaan, joka on SM-arvoinen, niin mä uskon, että panokset on aika kovat kaikilla. Et jos ei siellä ole tilanteita ja actionia, niin ei ole missään. Niin, voidaan sanoa, että panokset kovenee. Juuri näin, nimenomaan. Mutta hei, kiitoksia. Tämä oli crosskarttien talvikausi ja me palataan kuviin. Sitten kun lumet on sulanut ja aurinko jälleen paistaa, toivotaan, että se paistaa koko kevään. Kiitoksia meidän puolesta ja hei hei. Kiitos. Kesäkauden ensimmäinen kilpailu ajetaan Jurvassa 6. päivä toukokuuta. Luvassa taattua crosskart-rähinää, erät vaihdetaan rallycross-muotoon, joten laji muuttuu kontaktilajiksi.